Puhdista kello mukana tulevilla liinoilla, aloita numerosta 1, joka on märkä liina, siirry sitten numeroon 2, joka on kuivausliina. Tämän jälkeen irrota 1 näytön suoja levystään ja asettele se oikealle kohdalle kelloa. Näytön suoja kannattaa hieman painaa, jotta se ei liiku näin pienessä näytössä asennuksen aikana. Voit irrottaa ja asetella näytön suojan niin monta kertaa kuin haluat, se ei vaikuta lopputulokseen. Kun näytön suojan paikallaan, nosta sinisestä tarrasta suoja keskikohdan yli ja työnnä asennustyökalulla näytön suoja takaisin näyttöön. Tässä vaiheessa irtoaa muovinen pölynkeräyslevy ja tämä kuuluu asiaan. Toista toimenpide toiselle puolelle nostaen sinisestä tarrasta keskikohdan yli ja työntäen asennustyökalulla näytön suoja takaisin kiinni näyttöön. Myös tällöin irtoaa muovinen pölynkeräyslevy. Nyt näytön suoja on kiinni näytössä ja voit punaisesta tarrasta varovasti irrottamalla irrottaa näytön suojan. Jos näytössä on kaarevat reunat, voit tarvittaessa asennustyökalulla viimeistellä ne. Näyttöön saattaa keskelle jäädä haalea viiva, tämä on normaalia ja viiva poistuu muutaman päivän sisällä. Asennus on nyt valmis ja näyttösi on suojattu.